Meillä on nyt marraskuun myyttikestien aiheena sankarinaiset ja lähestytään aihetta Hildegard Bingeniläisestä. Kertoen Marjaana Moisio alustaa. Ole hyvä, Marjaana. Joo, kiitos. Ja kiitos, että sain tulla tänne teille kertomaan tämmöisestä itselleni hyvin mieluisasta aiheesta. Hildegard on ollut mulla harrastuksena hyvän matkaa toistakymmentä vuotta. Tämä nimi Hildegardin matkassa niin ehkä kuvaa sitä juuri omaa suhdetta Hildegardiin. Eli koen todellakin olevani koko ajan tämän 900 vuotta sitten eläneen nunnan matkassa. Ja se, mistä Hildegard niin kuin tänä päivänä tunnetaan, niin se on siis nämä elämän alueet on tosi moninaiset. Siis alun perin tietenkin se pääpaino on teologiassa ja kaikkien julkaisujen määrä on suurin osa julkaisuja on teologisia. Mutta Hildegard on löydetty uudelleen myöskin luontaishoitojen kautta ja myöskin feministit ja vihreät ovat löytäneet oman Hildegardinsa 80-luvulla viimeistään. Ja sitten on myöskin tärkeä osuus on tuolla myös musiikilla, josta sitten kerron myöhemmin myös sitten enemmän. Mutta kuka Hildegard nyt sitten itse asiassa oli? Hän oli siis saksalainen nunna, joka syntyi 1998 tuolla Reinin laaksossa. Ja hän oli tämmöisen aatelisperheen vapaasukuisen Hildebert von Wermersheimin ja hänen vaimonsa Mechthildin 10. lapsi. Ja siihen aikaan oli ihan normaalia, että tämmöinen 8-vuotias lapsi voitiin antaa kasvatettavaksi luostariin. Ja näin tapahtui Hildegardille. Hänet otti siellä huostaansa tämmöinen Jutta, joka perehdytti häntä sitten näihin kirkon oppeihin, ja hänestä tuli sitten, hän otti niin sanotusti sitten aikanaan hunnun, ja hänestä tuli nunna, ja vielä myöhemmin aikanaan tämän Jutan seuraaja, eli sitten sen luostarin johtaja. Mutta Hildegard oli jo lapsuudessaan hyvin erikoinen. Hän on kertonut myöhemmin, että hän näki jo sellaisen voimakkaan valon joskus 2-vuotiaana tai 3-vuotiaana, ja joka täytti hänet, ja hän pystyi näkemään myös niin kuin profetoimaan jonkun verran, ja esimerkiksi jossakin kirjassa on kerrottu, että hän on nähnyt tämmöisen syntymättömän vasikan värin, eli tämmöistä niin kuin selvänäköisyyttä. Mutta hän on ollut myöskin hyvin sairaaloinen lapsi, ja tämä sairaaloisuus niin kuin jatkuu hänellä ihan loppuun saakka. Mutta hänen tämmöinen varsinainen sitten toiminta, minkä takia mekin nyt Hildegard tänä päivänä tunnetaan, niin se on lähtenyt liikkeelle siitä, kun hän on ollut, niin kuin hän itse sanoo, tarkalleen 42 vuotta ja 7 kuukautta vanha. Eli silloin, kun hän sai ensimmäisen näkynsä Jumalalta ja ääni, joka ilmoitti hänelle, että hänen pitää alkaa kirjoittaa kirjaa. Mutta Hildegardhan luetaan mystikkoihin, ja sehän on tänä päivänä hyvin tällainen suosittu aihe. Mystiikka on kokenut renessanssia ja se kiinnostaa ihmisiä. Ja sitten tästä on käyty tietynlaista kädenvääntöä, että onko Hildegard ihan tavallinen mystikko vai ei, koska mystikon tämmöiseen olemukseenhan liitetään se, että ihminen vaipuu tällaiseen ekstaasiin ja on niin kuin poissa tästä maailmasta ja näkee niitä näkyjänsä. Mutta Hildegardhan sanoo nimenomaan, että hän oli täysin hän näki niitä avoimin silmin ja täysin valveilla ollen. Ja hän on sanonut myöskin tästä näyn katsomisesta, että niin kauan kun katson sitä, kaikki murheellisuus ja pelko on kuin pois pyyhkäisty, niin että tunnen itseni pikemminkin nuoreksi tytöksi kuin vanhaksi naiseksi. Näin hän on sanonut myöhemmin näitä näkyjä katsellessaan. Ja se, että
hän on ylipäätänsä toinen syy, miten, minkä takia hän on Hildegardon jäänyt niin kuin ihmisten tietoisuuteen, on se, että hän kirjoitti erittäin paljon kirjeitä sen ajan valtaa pitävien paavien keisarien kanssa ja antoi heille ohjeita. Ja tällainen sistersimunkki Bernhard Clairvaux-lainen oli erittäin läheinen Hildegardin tämmöinen kirjeenvaihtotoveri, jos näin voi sanoa. Ja tämä Bernhard vei sitten jossakin vaiheessa, eli 1147-48 Trierissä pidetyn reformisynodin tutkittaviksi ja näitä tekstejä, ensimmäisiä vastaanotettuja tekstejä. Ja tämä paavi Eugen III antoi silloin niille siunauksensa, eli tunnisti niin kuin ja tunnusti niiden tekstien aitouden. Ja tästä sitten syntyi tästä aikanaan sitten tästä tämmöinen teos kuin Tunnetiet. Se on aika pienemmällä. On niin tumma, ettei se tahdo näkyä, mutta ei se mitään. Joka tapauksessa tässä on nyt tämä kuva on nyt juuri sitä, miten Hildegard vastaanottaa tätä jumalallista tekstiä. Ja siinä näkyy hänen vasemmalla puolellaan sitten tällainen munkki Volmar, jonka sanotaan niin kuin olleen nykykielellä sanottuna niin kuin kielen huoltajana siinä. Eli korjaileen tätä Hildegardin tekstiä, saattaen sen luettavaan muotoon. Hildegard hän sanoo itse, että hän on niin kuin täysin oppimaton. Hän ei ole saanut mitään opetusta mihinkään sen kummemmin teologiaan tai johonkin latinan kieleen tai luontaishoitoihin tai muihin tällaisiin, että kaiken hän sanoo saaneensa Jumalalta. Eli häntä voi kaiken kaikkiaan pitää erittäin siis sivistyneenä sen ajan nimenomaan siis naisena. Nyt korostetaan tätä, että joku on siltä ajalta saanut niin kuin nimensä säilymään. Toki hän on ollut, mystikoita on ollut siltäkin ajalta muita, jotka ei ehkä se saksalaisia, jotka ei kuitenkaan säilyneet niin tunnettuina. Eli tätä Hildegardin mystiikkaa voisi niin kuin sanoa tämmöiseksi ehkä profeetaaliseksi mystiikaksi, että siinä tavassa, miten hän vastaanotti tätä tietoa, niin siinä oli vähän niin kuin samanlaisia piirteitä kuin Vanhan testamentin profeetoilla. Tässä luen tällaisen pienen näytteen siitä Hildegardin omasta tekstistä. Kun hän alkoi kirjoittaa tätä pääteostaan, eli Sivias, eli Tunnetiet. Heikko ihminen, tuhkan tuhka, mädän mätä, kerro ja kirjoita, mitä näet ja kuulet. Mutta koska olet liian arka puhumaan näkemästäsi, liian yksinkertainen sitä selittämään ja oppimaton siitä kirjoittamaan, älä puhu, äläkä kirjoita, siitä ihmisten esitystävän mukaan, äläkä niin kuin ihmiset ymmärryksellään viisastelevat ja tahtonsa mukaan sepittelevät, vaan niin kuin ne näet ja kuulet ylhäältä Jumalan taivaallisissa ja ihmeellisissä näyissä. Tee niistä selkoa samoin kuin kuulija, joka omaksuu opettajansa sanat ja toistaa niitä sitten hänen esitystapaansa, eli niin kuin tämä haluaa näyttää ja käskee. Tee sinä ihminen samoin. Kerro näkemästäsi ja kuulemastasi, äläkä kirjoita, siitä oman mielesi mukaan, äläkä toisten ihmisten toivomaan tapaan, vaan niin kuin hän tahtoo, joka tietää, näkee ja säätää kaiken salaisuuksiensa kätkössä. Näistä Hildegardin teologisista asioista voi lukea tällaisesta kirjasta kuin Rakkauden tieto. Se on kirjoittanut Seppo Teinonen. Näkyy huonosti, mutta hän on siis
teologi, eli se ne henkilöt, jotka Suomessa on sanoisiko nyt kauttaaltaan ensimmäisenä tunteneet Hildegardin, niin he ovat nimenomaan teologeja. Ja tässä Seppo Teinosen kirjassa on esitelty useita mystikkoja ja hyvin tyhjentävästi myös tätä Hildegardin mystiikkaa. Tämä on jo vanhempi kirja. Se ensimmäinen luostari, missä Hildegard oli, on Disibodenbergin luostari, josta on tänä päivänä jäljellä juuri näin paljon noita raunioita. Se on loputkin useaan kertaan tuhoutunut ja 30-vuotisessa sodassa sitten se tuhottiin kokonaan. Mutta siellä ollessaan jossakin vaiheessa tietysti oli myös sitä, että se luostari alkoi täyttyä. Näitä aatelisperheen tyttöjä tuli sinne niin paljon, että alkoi tulla ihan suoranaista tilanpuutetta. Ja siinä vaiheessa Hildegard teki sitten yhden tämmöisen temppunsa, joka teki hänestä myös tunnetun. Eli hän siis sen aikaisena naisena ja appedissana perusti luostarin. Ja se ei käynyt ollenkaan helposti, koska tämä Disibodenbergin luostarissahan oli myös munkkeja ja heillä oli niin kuin se johto, varsinainen johto siellä, niin tästä aiheutui sitten aika paljon hankaluutta. Ja muistan lukeneeni, että jossain vaiheessa, kun tilanne meni oikein tiukaksi, niin Hildegard sairastui, eli hän sai jonkinnäköisen niin kuin jonkun kouristustaudin tai semmoisen, että hän makasi siellä niin kuin lankku siellä sängyssä ja nämä munkit sitten toteamaan, että nyt tämä nainen on ihan tosissaan, että hän oikeasti haluaa tehdä sen ja lähteä täältä 20 nunnan kanssa perustaa uuden luostarin. Ja niin hän sitten sai tahtonsa läpi. Joskus hän on jossain yhteydessä, joku on pohtinut, että onko se hysteeristä käytöstä, mutta kyllä se on niin kuin todettu, että kyllä tämä oli hänen sairastumisensa näissä tiukoissa paikoissa olivat ihan aitoja. Ja siinä sitten 1147-1151 tänä aikana tapahtui se siirtyminen tänne Rupertsbergille. Ja siihen liittyy sitten niin kuin tämä Hildegardin toiminnan semmoinen ulospäin suuntautuva aika. Se on niin kuin tietysti sanomattakin selvää, että se alkuaika oli jo ihan siis fyysisesti hyvin raskasta, koska he joutuvat tekemään, siis niin kuin luostariyhteisön, voitte kuvitella, mitä kaikkea siihen kuuluu, juuri nämä puutarhat ja eläimet ja sairaalat, ja siihen oli niin kuin semmoinen pienoismaailma. Ja Hildegard joutui sitten niin kuin tällaisen porukan ja tämmöisen yhteisön johtoon. Mutta siinä samalla hän sitten teki tätä kirjallista toimintaansa ja pikkuhiljaa ihmisiä alkoi käydä siellä luostarissa. He tulivat hakemaan apua siis ihan laidasta laitaan erilaisiin ongelmiin. Ja tällä tavalla se, niin kuin tänäkin päivänä hyvistä terapeuteista sana kiirii, niin ihmisiä alkoi käydä siellä runsaan mitoin. Mutta tässä luostarielämässä tuli sitten jo taas sitten esille tämmöisiä omia Hildegardin piirteitä. Hän ei hyväksynyt niin kuin askeesia missään muodossa. Ja yksi näitä Hildegardin opetuksia, tämmöisiä kulmakiviä, onkin tämmöinen kohtuuden käsite, diskretio. Eli kaikissa asioissa, kaikilla asioilla on oikea mittansa. Et kaikki liioittelu joka suuntaan on pahasta ja siihenkin aikaan oli näitä erilaisia suuntauksia ja luostareita ja muita, joissa harrastettiin myös askeesia. Ja muistan ainakin, että Hildegardin elämä osui yhteen näiden kataareiden kanssa. Että mun mielestä heilläkin oli jotakin sellaista, en nyt muista ihan tarkkaan, mutta jotakin niin kuin liioittelua,
mistä mihin Hildegard sitten myöhemmin puuttuu, kun hän teki saarnamatkojansa, niin hän kovisteli myös näitä ihmisiä, jotka on lähteneet tälle linjalle, eli kiusaamaan itseään. Ja myöskin yksi erikoinen piirre oli tämä, että oli joku erikoinen juhlapyhä, luostarielämään kuului nämä lauluhetket, niitähän oli pitkin päivää aamusta iltaan ja vissiin yölläkin, niin siellä oli jokin juhla, jossa nunnat olivat sitten hiukset valtoiminaan ja semmoisissa, muistaakseni, valkoisissa kaavuissa ja vielä koristeltuina, ja sitten jonkun toisen luostarin, jostakin luostarista tullut henkilö sitten nosti siitä sitten äläkän, että se on sopimatonta pukeutua sillä tavalla, siis nunnan ei saa olla sen näköisenä julkisesti, mutta tämä Hildegard kuitenkin niin kuin halusi tuoda tämän kaiken tämmöisen iloisuuden ja kauneuden myös esille, että se oli myöskin, siis niin kuin voisi sanoa, tämän askeesin vastaista se, että sai pukeutua värikkäästi, mutta niissä oloissa voi sanoa jopa värikkäästi, jos mustan kaavun tilalla on valkoinen joku huntu. Eli tämä kohtuus on tosiaan, se kohtuushan on sellainen käsite, että jos mä nyt hyppään tässä välillä tuonne näihin Hildegardin opetuksiin, tähän menee niin kuin, kutsutaan tämmöistä oppia hyveistä ja paheista, kutsutaan Hildegardin psykoterapiaksi. Ja siinä on niin kuin ajatuksena se, että se ihmisen mielenterveys, sielun terveys, että sitä tasapainotetaan harjoittamalla tiettyjä hyveitä. Eli jos mitä paheita ihmisellä on, niin sitten jokaiselle on se vastakohtansa, eli hyve, jota harjoittamalla voi sitten päästä tasapainoon. Ja kohtuus on siinä myös tärkeä. Mä näytän tässä vaiheessa ihan yhden esimerkin. Hildegardin tavasta kuvailla hyveitä ja paheita. Ja tässä kautta tämän kuvituksen, mä en pysty sanomaan nyt kuka tämän kuvituksen on sitten toteuttanut, mutta ja milloin. Mutta tähän on annettu hyvin tarkat kuvaukset, miltä nämä olennot näyttävät. Eli tässä on nyt, tässä vasemmalla on valhe, ja joka sanoo, että kuka voi aina puhua totta. Minähän vahingoittaisin itseäni, jos minä toivoisin toisille, siis kanssakulkijoilleni, menestystä ja kasvua. Ja sitten tämä hyve, eli tämä vastapuoli, joka on kuvattu sitten naisen hahmossa, joka tallaa jalkoihinsa, tuolla näkyy olevan pääkalloja ja jotakin ihmeellisiä olioita, niin hän taas sanoo asettuvansa tämän valheen tielle, koska valhe on paholaisen poika. Ja hän seuraa Jumalan vanhurskautta. Tässä on yksi esimerkki. Näitä on tässä kirjassa tosiaankin, näitä hyve-pahe-pareja on 35. Ja nämä sijoitetaan myös kehon eri alueille. Esimerkiksi silmiin liittyy rakkaus maailmalliseen. Ja tätä on helppo jokaisen miettiä, että kuinka monta kertaa on ajatukset lähteneet harha teille näköaistin kautta. Ei sen tarvitse olla kuin se suklaalevy siellä kaupan hyllyssä, että ei ole aikonut ostaa, mutta näkee sen. Ja silloin jo on niin kuin tavallaan astunut sitten jo niin kuin lainausmerkeissä harhaan. Mutta tässä tietysti puhutaan isommista asioista, mutta niin kuin ihan demonstroidakseni sitä ajatusta. Tässä sanotaan, että silmämme heijastavat sielun tunteita ja intohimoja. Katsomalla ihmistä syvälle silmiin voi nähdä niissä ilon tai surun. Silmät voivat kärsiä väärästä maailman rakkaudesta ja johdattaa meidät väärään maailman katsomukseen. Hildegard kuvaa rakkautta maailmaan mustan alastoman miehen hahmossa. Todellinen kaunis elämä on mahdollista vain rakkaudessa taivaalliseen, Jumalan rakkaudessa. Eli tässäkin pahe on taas kuvattu jostain syystä nyt sitten miehen hahmossa.
että mistä lie johtuvat sitten nämä. Mutta toinen on mielenkiintoinen on tämä kuulo. Koska Hildegard sanoo, kaksi korvaa on ihmisellä kuin siivet, jotka johdattavat sisään ja ulos kaikki äänet niin kuin siivet kannattavat lintua ilmassa. Ja nyt on näitä Hildegardin lääketieteellisiä lääkintäopillisia tekstejä tutkittaessa on sitten todettu, että tässä on selkeä yhteys maksa-aineen vaihduntaan. Ja esimerkiksi kovaääninen musiikki voi aiheuttaa sisäistä saastumista, eli vahingoittaa aineenvaihduntaa ja tietenkin kuulokykyä. Toisaalta hyvän musiikin avulla voidaan yrittää normalisoida masentunutta aineenvaihduntaa. Eli tämä on tämmöisiä taas näitä, mistä voidaan niin kuin vetää linkki tähän päivään näistä vanhoista opeista. Ja nyt nämä hyve ja pahe, mitkä sitten taistelee tuolla kuulon alueella, niin siinä on kevytmielisyys ja kurinalaisuus. Ja röyhkeä kevytmielisyys on kuvattu kulkukoiraksi, joka seisoo takajaloillaan etujalkansa keppiin nojaten. Ja sanoo, miten pila vahingoittaisi ihmistä, kun se kerran saa hänet nauramaan. Olkaamme siis iloisia niin kauan, kun täällä on vielä jotakin naurun aihetta. Mutta Hildegard ei arvosta tällaista naurua, mikä liittyy siis pilantekoon muista, tai sitten, tai hän käyttää myös nimitystä kapakkanauru. Eli semmoinen, kun ihmiset juovuksissaan tuolla jossakin hirnuvat, niin se ei ole, niin kuin, sitä ei voi pitää ilona. Et ilo on aina puhdasta ja se on Jumalasta. Niin, sitten mä siirryinkin tässä ihan sopivasti tuonne jotain hoitoasioihin. Tai ehkä jos mä käyn ihan nopeasti vielä läpi tuon pääpiirteissään, että Hildegard perusti sitten vielä toisen 15 vuoden päästä vielä yhden luostarin. Ja oikeastaan hänen loppuelämänsä oli aika lailla tätä kirjojen sanelujen vastaanottamista, eli niin kuin nykyään sanotaan kanavoimista. Ja sitten ihan vanhoilla päivillä hän aloitti sitten vielä saarnamatkat. Hän kävi Reinin vartta tuonne niin kuin nykyiseen Pohjois-Saksan suuntaan aika pitkälle, ainakin Kölnissä saakka. Ja siihen aikaan sen ajan kulkupeleillä varmaan ihan hyvä suoritus, ja ottaa huomioon hänen tämän sairaalloisuutensa ja ikänsä, niin ihan kunnioitettava saavutus. Hän piti semmoisia aikamoisia nuhdesaarnoja siellä tästä kevytmielisyydestä ja tapain turmeluksesta. Ja ihmiset ottivat sen kuitenkin hänet niin kuin hyvin vastaan, koska heille ilmeisesti kun he saivat nähdä kokea luonnossa tämän Hildegardin, niin heille tuli siitä tästä persoonasta jo säteili se, niin kuin se tavallaan se uskottavuus ja voima, että hänellä oli tämä arvo jo eläessään. Mutta nyt oltiin jo tuossa hoitopuolessa jo. Tuon psykoterapian kautta. Nyt kun mä ajattelen tätä aina, että mitä niin kuin tämän päivän ihminen nyt sitten saa tuolta jostakin 900 vuoden takaa, niin tässä on ehkä ihan hyvä aloittaa näillä kuudella kultaisella elämänohjeella. Ja nämä on niin kuin yllättävän ajankohtaisia. Esimerkiksi unen ja valveillaolon tasapaino. Sehän on, siinähän voi ainakin tässä ajassa niin kuin nähdä ihan selkeän tämmöisen kohtuuttomuuden ihmisillä. Et tuo valvominen ja just näiden kaikkien teknisten laitteiden kanssa valvominen, niin sehän on ihan täysin tavallista tänä päivänä. Ja kyllä meidänkin lääketiede ihan varmasti sen tietää, että miten se kuluttaa ihmisen voimia. Mutta että tämä on yksi, mitä on korostettu jo 900 vuotta sitten. Ja Hildegard sanoo myös, että ihmisen selkäydin kasvaa unen aikana. Ja mielenkiintoista on siinä, että mikä on ainakin minun käsitykseni, tai minulle oli ainakin hyvin outo asia, kun kuulin ensimmäisen kerran, että onkin terveellistä herätä yöllä välillä.
Että se vaikuttaa edullisesti tämän selkäydinnesteen valmistumiseen. En osaa selittää sitä nyt tarkemmin, mutta Hildegard on sanonut jopa tästä unesta niin, että ole iloinen, jos heräät yöllä kesken uniesi, niin silloin sinulle on annettu tilaisuus rukoilla. Niin nyt sitten kaikille, jotka mahdollisesti kärsii unettomuudesta, niin vaihtakaa asennetta, että jos heräätte yöllä, niin ei kannata ahdistua ja hermostua, vaan kääntää katse niin kuin tuonne positiiviselle puolelle ja kiittää siitä, että sain nyt herätä tähän kiittämään, että olen olemassa. Sitten toinen on näistä kultaisista elämänohjeista on levon ja liikkeelläolon tasapaino. No, mä sanoisin ihan tuohon samalla tavalla kuin edelliseenkin, että erittäin ajankohtainen, koska nythän meillä on tässä just tähän liikuntaan semmoinen alue, millä ihmiset nyt Hildegardilaisittain katsottuna niin harrastaa kyllä suuresti kohtuuttomuutta ja myös sitä askeesia. Eli kiusaavat kehoansa. Et varmaan jokaisen tuttava piirissä on joku, joka juoksee joka päivä niin ja niin monta kilometriä ja käy ainakin 4 kertaa viikossa salilla ja tekee sen vielä kaikki hampaat irvessä ja sitten vielä syö. Tällainen, niin kuin nykyään sanotaan, ortoreksian mukaan, tai on siis ortorektikko, eli syö vain tiettyjä asioita ja ei ota sitä, ei tätä, ja on hirveän valikoiva. Eli katsoo olevansa, niin kuin tekevänsä oikein ja olevansa oikeassa, mutta näiden oppien valossa niin hän syyllistyy siis kohtuuttomuuteen, ja siinä on niin kuin tämä henki, hengellisyys ja henki on niin kuin kokonaan poissa tästä asiasta. Ja Hildegard on myös sanonut, että jos ihminen vaikkapa nyt oikein syömällä ja oikein juomalla ja liikkumalla ja miten nyt kuvitteleekin olemassa oikein sitten fiksu ja tekemässä kaikki oikein, niin siinä kohtaa ylimielisyyden piru pullistaa ihmisen. Ja minusta se on niin hyvin sanottu, että jokainen voi miettiä, että jos alkaa liian ryppyotsaisesti harrastaa jotakin tämmöistä vaikka nyt sitten urheilulajia tai liikuntaa tai sitten ruveta syömään ihan nyt jonkun ankaran dietin mukaan, niin siinä voi käydä niin, että siitä puuttuu se ilo. Ja kyllä niin kuin ilo on kuitenkin se. Ja tietysti kun ollaan nyt, puhutaan koko ajan tästä opista, missä Jumala on läsnä, niin tietenkin ruoan siunaaminenhän on aivan ykkösasia, että se auttaa jo monessa tilanteessa eteenpäin. Mutta nyt kun mä olen tässä poukkoillut tässä vähän tässä asiassa, niin ehkä nyt ennen kuin menen vielä lisää noihin ruokiin ja muihin, niin otetaan kuitenkin tämä tärkein asia. Eli Hildegardin maailmankuva. Hildegardin kirjoistahan löytyy kuvaukset, luomiskertomuksen kuvaukset ja selitykset. Eli kaikki pohjautuu sinänsä periaatteessa ihan tähän meidän raamattuun. Mutta tosiaan tämä profeetallinen mystiikka on se ehkä se, miten se voisi niin kuin laittaa alaotsikolle. Mutta se, että tässä on nyt ihminen niin kuin tämän luomakunnan keskuksena. Ja Hildegardin käsitystä voi niin kuin luonnehtia sillä tavalla, että ihminen on Jumalan teko. Ja ihminen on käsitettävissä keskinäisessä suhteessa muihin ihmisiin. Eli niin kuin toisaalla tässä Sivias-kirjassa sanotaan, että luotu koettelee itseään toisiin luotuihin. Mikä on hyvä ajatus joskus, kun miettii, että minkä takia ylipäätänsä on täällä ja kaikki on vaikeita ja on hankalaa. Niin kun muistaa tämän, niin sen jälkeen tietää tarkalleen, minkä takia on täällä maan päällä. Eli me olemme täällä näiden, olemme täällä suhteessa muihin ihmisiin ja siihen joka päivä, joka meidän jokapäiväisessä elämässämme, niin kaikki peilautuu sitä kautta. Ja sitten tärkeää, että ihminen ei ole irrallaan muusta luonnosta. Ja tässä luomakunnan kokonaisuutta hallitsee tämmöinen Jumalasta lähtevä elävä voima, tai sitä voi sanoa myöskin ominaistilaksi, eli viriditas. Ja
se on suomennettu nimillä vihannointi tai vehmaus tai vehreys. Ja se on niin kuin kaikessa elävässä ja kasveissa, siis luomakunnassa, kivissä, kasveissa, ilmassa, valossa ja sielussa oleva voima, joka elävöittää ruumista. Se on myös sukupuolisuudessa ja kaikki vihertää ja vihannoi myös ihmisen järki ja omatunto, joskin niiden vehmaus on lankeemuksessa heikentynyt. Eli tämä nyt kuitenkin, Hildegard korostaa tätä, se on aika iso paino täällä syntiin lankeemuksella ja sillä, mitä, minkä tuhon Eeva teki niin kuin siinä tilanteessa ja minkä sitten neitsyt Maria tuli sitten myöhemmin korjaamaan. Nämä on hyvin olennaisia Hildegardin ajatuksia myös, tulkoon tässä sanotuksi. Ja tämä on ehkä tämä tämmöinen viriditas-voima on sellainen, mitä jostakin näistä tämmöisistä vaihtoehtoisista tai idän opeista, niin tulisi lähinnä mieleen joku tämä chi tai ki. Ehkä mä ainakin itse niin kuin koen, että se on niin kuin samantapainen voima. Ja sitten on tärkeää se, että jokainen ihminen niin kuin vaikuttaa tähän luomakunnan, eli maailmankaikkeuden kokonaisuuteen. Ja tässä niin kuin tulee se myös se ihmisen ekologinen vastuu esille, ja tässä tullaan nyt taas sitten tähän päivään ja näihin luonnonsuojelijoihin ja vihreisiin ja muihin, jotka löytää siitä sen niin kuin tämmöisen esikuvan itsellensä Hildegardin opeista. Eli ihmistä ei voi niin kuin mitenkään ajatella irrallaan sitä luomakunnasta ja luonnosta. Ja se tosiaan, mitä yksittäinen ihminen tekee, niin kaikella on merkitys. Kaikki vaikuttaa siihen sen luomakunnan tasapainoon. Ja tässä on sellainen asia, että jos tämänkin niin kuin saa ajateltua oikein niin kuin mietittyä tykönänsä, niin voi muuttaa niin kuin suhtautumista tähän jokapäiväiseen elämään. Ja sitten tämä maapallohan on luotu niin kuin neljästä elementistä, eli ne vanhat jo sieltä Hippokrateen ajoilta, maa, ilma, tuli ja vesi, ne elementit. Ja ne on annettu ihmisen siis niin kuin alaisuuteen, eli ihmisellä on käskyvalta näihin elementteihin. Eli luonto on annettu, niin kuin Raamatussakin, se, en muista miten se nyt sanotaan, mutta siellä sanotaan, että ne annetaan niin kuin ihmisille annetaan tämä luonto hallittavaksi. Ja sitten tullaan tietenkin taas tähän päivään, koska nythän me nähdään, miten luonto reagoi, eli luonnonvoimat ja näitä kaikkia luonnon katastrofeja, mitä on tapahtunut, niin sanotaan, että luonnonvoimat ovat niin kuin käyneet kapinaan meitä vastaan. Ja tässä selitetään juuri, että kun aikaisemmin ihmisen suhde luontoon ja sen elementteihin oli rakentava, ja nämä palvelivat häntä vapaaehtoisesti, mutta nyt tämä yhteistyösuhde on murtunut, ja kun ihminen on noussut kapinaan sekä luojansa että maailmaansa vastaan. Hän on vieraantunut kummastakin, mutta kehityksen korjaaminen on alkanut Kristuksen inkarnaatiossa, joka tähtää kosmisena tapahtumana täyttymyksen pyhään vihannointiin. Taas tämä vihannointi, viriditas. Ja sitten myös Hildegardin opissa, niin kuin monissa opeissa tänä päivänä, missä puhutaan maailman tuhoutumisesta ja sitten siitä uudesta maailmasta, mikä on tulossa, niin tässä on nyt eräs kuvaus tulevasta uudesta maailmasta. Eli siellä yhdessä ihmisen kanssa elementit loistavat turmeltumattomina. Kaikki saasta on kadonnut, ilma on täysin puhdas, vesi on aivan läpi kuultavaa, eikä maa ole enää heikko ja rappeutunut, vaan voimakas ja terve. Vanhan maailman tilalle on tullut uusi. Ja tässähän näissä, sanotaanko nyt maailmanlopun asioissa, niin tullaan myöskin tähän ilmestyskirjan juttuihin. Ja tässä erässä kirjassa on myös selitetty näitä ilmestyskirjan jakeita. Ja siellä puhutaan, Hildegardin opeissaan puhutaan myös näistä, kun puhutaan jalokivistä, niin nämä Hildegardin jalokiviterapian hoitokivethän on just nimenomaan näitä Uuden Jerusalemin kiviä ja samoja, jotka oli Vanhan testamentin siellä, kun Aaronilla oli Mooseksen kirjassa rintakilpi, jossa oli 12 kiveä, niin nämä kuuluu myös tähän Hildegardin valikoimaan. Eli nämä kaikki niin kuin löytyy eri kohdista
samat asiat. Ehkä sanon tässä nyt sitten, kun mä yritän jokaisesta asiasta keritä jotain pientä sanomaan, niin mä sanon vielä tästä jalokivistä. Koska Jumala oli koristanut ensimmäisen enkelinsä arvokkailla kivillä ja sitten kävi niin kuin kävi, eli Luciferus halusikin Jumalaksi Jumalan paikalle ja hänet syöstiin sitten sinne kuiluun, niin kuin Raamattu kuvaa. Niin tämä jalokivien ihanuus liittyy siihen, juuri siihen Luciferin himoon, niin kuin saada tämä Jumalan paikka. Ja eli hän oli ylimielisyyden vallassa ja hän kuvitteli saavansa kivien avulla aikaan vielä enemmän. Niin siksi hänen loistonsa sammutettiin. Mutta sitten kun Jumala loi ihmisen niin kuin Aatamin parannetussa muodossa uudelleen, hän ei halunnut kivien kauneuden ja hyvyyden katoa, vaan hän halusi säilyttää kivet maan pinnalla, missä ne toisivat kunniallisuutta ja siunausta. Ja sitten Hildegard sanoi myös, että paholainen vihaa kaikkea kaunista, hyvää ja parantavaa, niin sitten voi ajatella, että jos käyttää noita aitoja kivikoruja, niin sitten voi pitää paholaista loitolla, näin ihan yksinkertaisesti ajateltuna. Mutta näistähän on, tosiaan voisi puhua pitkään myös näistä jalokivihoidoista, mutta ne on, jos joku on perehtynyt tämmöisiin, nyt kun on monenlaisia terapioita, on jalokiviterapioita ja muita, niin tämä on kuitenkin ihan niistä poikkeava. Ja nyt yhden esimerkin nyt muistan, tähän on esimerkiksi tällainen, että kun alkaa puhua, niin voi laittaa aluksi safiirin hetkeksi aikaa suuhunsa, niin sitten puhuu viisaita. Tämmöinen pieni käytännön neuvo. Sitten yritän tuosta mietin. Niin, hoidosta. Mä nyt menee vähän luettelemiseksi, mutta ja multa jäi muuten ne elämän ohjeetkin muuten kesken, että nyt tämä oikein hajosi hyvin tämä esitys, mutta ei se mitään. Mä yritän saada se vielä kasaan. Päästiin uni ja valveillaolo, lepo ja liike ja sitten täällä on tämmöinen kuin myrkkyjen poistaminen kehosta ja se on erittäin tätä päivää, koska nyt jos olette seuranneet ja lukeneet terveyslehtiä tai katselleet vaikka Studio 5.5, niin suolistosta puhutaan koko ajan, suoliston kunnosta ja suoliston hoidosta, ja sehän on täällä ihan tämän Hildegard-lääkinnän kulmakiviä. Ja siinä on ollut tämä verenlaskuhoito on yksi, joka on semmoinen ihan universaali hoito niin kuin suunnilleen kaikkiin vaivoihin, ja joka muistuttaa nyt lähinnä meidän verenluovutusta, mutta en nyt kerro sitä yksityiskohtia, se on aika pitkä juttu. Ja sitten tietysti tämä energia neljästä elementistä, se luonnossa liikkuminen, sehän on niin kuin hoitoa sinänsä. Sen varmaan jokainen ymmärtää ja se on ollut aina ja on varmasti tulevaa, että luonnon merkitystä ei voi niin kuin vähätellä. Ja sitten on tämä katumus. Se on ehkä nykyihmiselle sitten oudompi juttu. Katumus, jonka voima on vihreä, niin kuin viridi taas, vehmaus, vehmä, tämä voima. Eli se on se, millä ihminen voi hoitaa myös mielenterveyttään. Eli pitää olla se suhde Jumalaan kaikessa ja koko ajan. Ja sen takia meidän tämä terveys, meidän, tai ihmiset sairastavat tänä päivänä varmasti enemmän, koska ennenhän oli keskiajalla lääkäri ja pappi oli aina samassa persoonassa. Eli siinä tuli sekä hengellinen että hengen että ruumiin hoito tuli niin kuin samalla. Mutta nythän on suunnilleen joka elimelle oma lääkäri. Näin karrikoiden sanoin, että se kokonaisvaltaisuus on niin kuin hävinnyt ja kyllähän me sitten sairastetaankin ja se maksaa Suomessakin vuosittain vaikka mitä. Mutta tässä tosiaan Hildegardin avulla voi myös oppia valmistamaan itsellensä lääkkeitä. Mullahan on täällä kirjoja mukana. Myöskin näitä voi tässä sitten jossain vaiheessa, kun on aikaa, niin tutkia ja katsella. Ja esimerkiksi sydänviini on sellainen, josta voin sitten kertoa halukkaille, ja sen ohje löytyy täältä kirjoista, erittäin tehokas, helppo valmistaa. Ja sitten on tietenkin spelttivilja, joka on hyvin siis ruoansulatusta edistävä ja
siinä on paljon enemmän kaikkia hivenaineita, vitamiineja ja muita jäljellä kuin meidän puolikuoliaksi jalostetussa vehnässämme, että se on myöskin sellainen, että Hildegard suositteli, ja nythän se on todettu emäksiseksi viljaksi tässä meidän, kun nyt puhutaan tästä pH-tasapainosta, niin Hildegard on saanut sitäkin kautta taas sitten, taikka speltti saanut vahvistusta, että kyllä sitä vaan kannattaa syödä. Ja sitten mä katselen kelloa tässä samalla. Otan yhden nyt tärkeän, kun ollaan tästä naisasiasta puhuttu. Ja törmäsin juuri ihan hiljakkoon, tuossa luin tuota Elämäkerta-kirjaa uudelleen ja löysin sieltä tämän lauseen, mikä on Hildegard-sitaatti, että nainen on luotu miehen vuoksi ja mies on luotu hänen vuokseen. Eli tämä on sitä mitä tasa-arvoisin lausahdus. Ja sitten siihen rinnalle verrokiksi Paavalin ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä tämä jakeen loppu, eikä miestä luotu naisen takia, vaan nainen miehen takia. Eli tässä niin kuin tämä Hildegardin edistyksellisyys taas kerran tulee esiin, että kun mainitsin alussa, että feministitkin ovat olleet kiinnostuneita Hildegardista, niin tässä on varmasti yksi selitys siihen. Ja toki Hildegard oli itse sitten hyvin voimakas nainen ja mieleen jäävä nainen joka tavalla, että silläkin tavalla hän on tietysti naiseutta vienyt eteenpäin. Ja hän on myöskin kuvannut esimerkiksi 4 naistyyppiä, joista yksi on sellainen, joka ei ollenkaan sovellu avioliittoon, joka on onnellisempi yksin. Tämä on melankoolinen naistyyppi. Että nämä on, siis todella tämä on semmoista, niin kuin mä olen monelle kertonut, että tämä on niin mielenkiintoista, että näitä innostuu lukemaan aina lisää ja lisää. Tulee aina tämmöisiä oivalluksia, että ahaa, että hän on tiennyt jo tuonkin silloin 900 vuotta sitten. Että sitten tästä Suomen Hildegard-toiminnasta, nyt mä pistän tuohon vaan esimerkiksi yhden Hildegard-lehden kannen. Oulussa on toiminut vuodesta 1995 Pyhän Hildegardin seura ry, ja he tekevät siellä sitten kaikin tavoin Hildegardin oppeja tunnetuksia, muun muassa joka toinen vuosi on joko Oulussa tai sitten Etelä-Suomessa aina vaihdellen, niin on Hildegard-seminaaria. Siellä on myös mahdollista saada tämmöinen ihan oikea verenlasku saksalaisen luontaisterapeutin tekemänä. Suomessa ei ole vielä ketään verenlaskijaa. Tässä sanotaanko nyt suoneniski. Tässä on nyt vähän makuasia, mitä nimitystä käyttää. Mutta me voidaan varmaan tuossa keskustelussa sitten vielä käydä noita asioita läpi, koska musta ainakin tuntuu, että mä en ole ehtinyt sanoa lähestulkoonkaan kaikkea, mutta meillä ainakin tässä kohtaa meillä pitäisi olla sellainen pieni maistiainen, olenko oikeassa? Joo, kiitoksia. Äärimmäisen mielenkiintoista ja tosi paljon heräsi kyllä kysymyksiä. Toi oli mun mielestä riemastuttavaa etenkin toi, että se oli täysin oppimaton, eli ei käynyt mitään kouluja tai virallista, vaan sitten otti ja perusti kuitenkin luosta, reitä ilmeisesti useampia. Oli tällainen, eli hän on hyvin vakuuttava täytynyt olla siis hänen tämän persoonansa siihen silloin, että hän on todellakin ollut se yläkerran ohjaus, että se on täytynyt näkyä siinä hänen olemuksessaan, että hän olisi muuten saanut vietyä läpi tällaista juttua. Joo, eli se on sillä tavalla tällaisen kansanopiston ympäristössä aina riemastuttavaa, että voidaan niin kuin mennä epävirallisiakin reittejä pitkin ja niin, tehdä suuria asioita. Aivan. Ja tietysti vielä poikkeuksellinen omassa ajassansa naisena. Mm. Että tosi hyvä niin kuin sankarinaisen esikuva kyllä. Ja yllättävästi sitten kaiken näköistä, mitä sä vähän siinä raotit. Niin joo, tämä on sitä raapimista tosiaan. Tämä kokonaisesityksen pitää mennä aina hankalaa. Mutta päihdyttäisin, että jatketaan sellainen, että voitaisiin nyt keskustella. Otettaisiin varmaan mielellään kommentteja, kysymyksiä. Et Mariana osaa varmaan paljon vastata. Mutta tässä samalla keskustelun lomassa, tuossa on penkoliteetä ja hermopipareita. Sä voisit ehkä vielä sitten niistä alusta, että miten mihin nämä auttavat, koska nyt meillä on mahdollisuus tätä Hildegardin suosittamaan. No se speltti nyt jo tuossa
lyhyesti jo käytiinkin. Se on tietysti muutenkin alkaa olla ihmisille jo tuttu, ihan kaupan hyllyltäkin speltti tänä päivänä, että siitä on olemassa saatavissa tietoa. Mutta sitten mä nyt luen täältä tämmöisen pätkän, joka on nyt mahdollisimman tarkkaan suomennettu Hildegardin tekstistä, mitä hän sanoo fenkolista. Ken fenkolia tahi sen hedelmiä innokkaasti päivittäin syö, vähentyy hänellä huonojen lima-aineiden ja mätäpesäkkeiden määrä, hengityksensä kuvottava haju häviää ja silmänsä kirkkaasti sädehtivät fenkolin hyvän lämmön ja aidon voiman tähden. Eli oikein terveellinen aine tämä fenkoli. Joo, eli nyt tuosta voi ottaa fenkoliteetä. Ja mitäs nämä piparit? Siis piparit on siellä, joo, spelttipipareita. Ja spelttipipareissa on runsaasti mantelia. Manteli on erittäin terveellinen, syökää niitä paljon. Aivot voi hyvin. No niin, ja samalla voi sitten kommentoida tai kysyä, mitä tulee mieleen. Kaisa, ole. Kerrotko sä ne muut Hildegardin naistyypit? Jäi kiinnostamaan. Joo, kyllä ne mulla tuolla ylhäällä on. Tai siis ne on tuossa kirjassa. Tai nämä on itse asiassa ne ihan vanhat, ne samat, mitkä tulee esiin vaikka missä opeissa. Eli sangviinikko, melankoolikko, flegmaatikko ja sitten mikäs tämä oli tämä tuittupää. Koleerikko. Joo. Että nämä on nämä ihan nämä Niestaider-koulussa nämä samat tyypit. Että nehän tulee tuolta jostain ihan, mä en tiedä kuinka kaukaa ne ollenkaan tuleekaan. Että kun, mäkin olen taas sitten tämmöinen asianharrastaja, niin mä oon vähän niin kuin. Mutta tosiaan mä katson, että se oli se melankoolikko oli tosiaan tämä, josta hän sanoi, että hän on voimakkaampi, terveempi ja iloisempi ilman puolisoa. Et kuka tuntee itsensä melankooliseksi, niin voi sitten lopettaa puolison haiskelun. Nämä on aika siis nämä on tietysti meidän niin kuin tänä päivänä luettuna ylipäätänsäkin nämä alkuperäistekstit on yleensä aika hauskoja. Että täällä kerrotaan ihan suoraan, että minkä tyyppi, että hän vetää miehiä puoleensa. Tämä on hyvin avoimesti puhutaan niin kuin tästä. Sanottaisiko nyt tämän päivän kielellä parisuhdealueesta? Halusitko vielä tietää jotain yksityiskohtaa jostakin? Tämä oli vaan yleinen. Miten hänen nimensä, siis sanoit just, että hirveän harvan myös miehenkään nimi on tuolta ajalta niin säilynyt. Että millä tavalla itse asiassa hänet tunnetaan, että miten se on niin tavallaan tähän päivään asti säilyn hänen nimensä. Joo, se on siis tässä on oikeastaan nyt, kun on sitten niin kuin käynyt ilmi tämä, niin minulta jäänyt lukematta ne kaikki Paavin kirjeet ja muut, mutta hän ei millään ehtinyt kaikkea, niin että hän on ollut siis todellakin tunnettu aikanaan ja on ihmetelty sitä, että häntä ei julistettu pyhimykseksi. Siinä olisi varmistanut sen tunnettuuden sitten jo ihan viimeistä, että hän on kuullut viittä vaille tätä julistusta vaille jäänyt, mutta hän oli kyllä hukassa siinä. Vissiin 1200, mä en nyt muista mistä alkaen, mutta tuonne, oliko se nyt sitten 1900-luvulle jonnekin vai 1800-luvulle, kun ne löytyi jostakin Kööpenhaminan kuninkaallisen kirjaston, jostakin ihmeellisestä paikasta löytyi nämä käsikirjoitukset. Ja sitten niitä alettiin tutkia ja sitten siihen tuli mukaan niin kuin Saksassa 50-luvulla tämmöinen tohtori Gottfried Herzka, joka oli syöpälääkäri ja hän sai niin kuin jonkun, hän oli siis aina sanonut Jumala, Jumala parantaa, ihminen hoitaa, lääkäri hoitaa, Jumala parantaa. Tämä oli se, niin kuin se ajatus, että tämä niin kuin sopi tämän Herzkan maailmaan täydellisesti. Ja hän alkoi tutkia sitten, mun käsittääkseni niin kuin nyt alkupäässä, ehkä oli muitakin jo silloin, jotka tutki tätä lääketieteellistä puolta, mutta Herzka laittoi sen käytäntöön. Eli hän alkoi parantaa ihmisiä tällä spelttiruokavaliolla ja niistä hän on sitten noissa saksankielisissä kirjoissa näitä keissejä sitten vaikka kuinka paljon, että miten on saatu apua. Ja nämä on siis ne kuvaukset, kun Hildegard kuvaa jotakin matoja, joilla on pistävä kieli ja punaiset silmät tai pistävät silmät tai muuta, niin niitä on sitten tutkittu bakteereiksi ja viruksiksi ja muiksi niin kuin tämän päivän kielellä. Että nämä lääkärit on tehnyt tätä työtä ja niin kuin kääntäneet ne tavallaan sitten nykykielelle.
Että sieltä on löytynyt sitten kaikki meidän sairauksien tärkeimpien hoidot. Ja myös tämä Hertzka on myös muuten, niin tässä on nyt sellainen kirja. Sitten otetaan tämä nyt tähän vielä. Tämä Näin parantaa Jumala, joka on oululaisten julkaisu. Tässä on juuri tämän Hertzkan ja sitten Ingeborg Fathoyer, joka on saksalainen lääkäri, joka eli Ruotsissa, niin heidän kertomanaan näitä erilaisia hoitoja, niin tästä kirjasta löytyy myös paljon. Ja muistan vaan, että Heire Hertzka mainitsi jossakin kirjassa myös näistä syövän esiasteista. Ja se on semmoinen, joka mun pitäisi oikeastaan nyt kaivaa esiin ja tutkia ne tarkkaan, koska nyt tämä syövän leviäminen on aivan huikeeta tänä päivänä. Että sitten olisi ihan hieno keskustella niin kuin itse jonkun vaikka lääkärin kanssa, että mitä, sanooko ne mitään, mutta en ole vielä päässyt niin pitkälle. Tämä oli niin kuin tavallaan, kun meillä oli tämä sankarimyytti aiheena, niin mikä sun mielestä tässä, niin kuin hänessä, tai tässä tarinassa, hänen tarinassaan on niin kuin sitä sankaruutta? No kyllä se varmaan on se päättäväisyys, millä hän sitten sinä aikana teki näitä asioita, joita naiset ei tehneet, eli just tämä nyt tämä luostarien perustaminen ja saarnamatkat. Nekin oli tietääkseni, siis julkisella paikalla saarnaaminen oli mun käsittääkseni siihen aikaan naisilta kielletty, että kyllähän niin kuin rikkoi sillä lailla rajoja. Ja tietysti sekin nyt, että hän ihan selkeästi kyllä, niin kuin oikeastaan nämä kaikki opit saa joten jollakin tavalla vedettyä nykypäivään. Että on niin kuin ihmeellisen ajankohtainen mun mielestä, niin eikö siinä tule sitten sankaruutta? Joo, mä ajattelin itse tässä kohtaa sitä sankaruutta just, että hän oli sellainen sankari, että kun hän korosti tuota kohtuullisuutta. Mm. Että hän ei lähtenyt sitten siihen tavallaan ollakseen sankari, niin toistamaan sitä sellaista, niin kuin, mikä miehillä on, että sun pitää niin kuin taistella. Ja, koska sankarithan on yleensä miehiä ja sellaisia hieroksia sieltä antiikin ajoista, mitä länsimaissa ajatellaan, että naistenkin pitäisi jotenkin toistaa sit jotain tällaista niin kuin taistelijaa ja, ja kuninkuutta ja sellaista selviytyä, vaan hän rupesi, niin kuin, hän teki tällaisia, että saarnas, joka ei ollut naisille sallittua, mutta että sitten otti tämmöisen niin kuin, tavallaan loi sitä, että ei varmasti ajatellut näin, mutta me voidaan ajatella, oli sankari siinä mielessä, että uskalsi pitää tärkeinä asioita, niin kuin kohtuullisuus tai ja tällaisia elämän ylläpitämiseen liittyviä asioita, ja että hänen suuruutensa kasvaa nimenomaan ja juuri tämmöisestä feminiinisyydestä. Joo. Ja sen takia hän on niin kuin aivan erinomainen esimerkki naisesta sankarina, että ei tarvitse lähteä niin kuin ottaa sitä sotisopaa ja mennä sinne tantereelle, vaan että se voi nousta jostain naiseudestakin. Ja jossakin näistä kirjeistä, mitä hän oli lähettänyt, en muista nyt kenelle keisarille, kuninkaalle tai paaville oli se kirje, mutta jossa sitten oli ollut sitten just tätä, no kun sitä sotaa oli jatkuvasti siihen aikaan ja oli ristiretkiä ja väkivaltaa oli vaikka kuinka paljon, niin hän tämmöiselle yhdelle vallanpitäjälle kirjoitti sitä, että juuri, että korvaa se kovuus lempeydellä ja armollisuudella. Tätä hän korosti, niin kun näitä lukee näitä kirjeitä, mitä hän on silloin tai kirjeenvaihtoa, mitä hän on käynyt, niin siinä korostuu aina se lempeys ja just se Jumalan mukaan ottaminen. Että silloin, kun lähdetään sotaretkille, niin sinne ei välttämättä, tietysti joku sotaherra varmaan pyytää siunausta sotaretkellensäkin, mutta se on vähän eri asia. Siis onko tiedossa, että hänelle vastattiin, siis oliko se kirjeenvaihtoa vai sitten? On joo. Kyllä näitä on, siis täällä on myöskin ihan, jos voit katsoa tässäkin, niin lukea tästä. Seppo Teinosen kirjassa on sekä että on. Että ne on juuri nämä nyt, mistä nyt on sitten on tätä taltioitua materiaalia. Että hän on todellakin ollut silloin aikanaan kuuluisa. Se on ainakin varmaa. Mutta niin kuin tietysti tuossa oli jo puhettakin, että välillä, että tietysti aina tulee, kun ollaan jossakin tuolla 900 vuoden takana, niin se aitous ja toi lähdekritiikki kohta, mutta kuitenkin näitä on niin valtavasti näitä lähteitä. Ja kyllä, mä tiedän, että tuossa niin kuin hoitopuolella näiden kasvien, hänhän muuten nimesi siis nämä saksan kielellä nämä kasvit, tämäkin olisi yksi pikku juttu, minkä hän teki, niin siellä, no nyt multa katkesi juoni. Rupesin puhumaan muuta. Hetkinen, sanoppa vielä.
mitä minun piti sanoa se? Sä et muista, mitä sä kysyit. No, tämä onkin hyvä tilanne, kumpikaan ei muista. Mä hyppäsin niin kasveihin kuitenkin. Sekin oli tärkeä asia, piti sanoa. Eikö siitä aitoudesta? Niin, että näihin joihinkin hoitokuvauksiin, hän antaa yksityiskohtaisia kuvauksia, miten eri kasvia, kiviä, kaikkia ruokia voi käyttää, miten voi käyttää iholle, miten eri lailla keittää, ruokana käyttää tai yrttinä, niin niihin on joissakin käsikirjoituksissa kuulemma on ilmestynyt semmoisia vähän outoja ohjeita, ja näitä on nyt sitten niin kuin lähdekriittisesti tulkittu sillä tavalla, että sinne on nyt joku aikalainen mennyt vähän laittelemaan omiansa, että ne ei niin kuin se, kun nämä, jotka on asiantuntijoita, ne tuntee niin kuin tämän Hildegardin tyylin, että he luottaa sitten siihen, että he tietää, että mikä on ollut aitoa ja mikä on tullut muualta. Mutta mä jostain vaan luin, että jostain varhaiskeskiajan noita ylipäätänsä näitä, että siihen aikaan kaikki kopioitiin käsin. Että eihän näistäkään kirjeistä varmaan yhtään täysin alkuperäistä ole siis olemassa. Mutta niitä on kopioitu aina uudelleen. Että ne tietysti, niin kuin tämä vanha juoruleikki, joskus jossakin tiedätte, kun te leikineet joskus lapsena, niin tietysti voi jokin muuttua, mutta minä olen väärä henkilö sanoa siihen mitä. Joo, tuossa mietin justiin vielä sitä, että kun puhuit tuosta kohtuullisuudesta, niin kuinka meidän ajassa on tätä äärimmäisyyskäyttäytymistä jotenkin äärimmäisen paljon. Äärimmäisen eli paljon, se, just. Ja sitten siitä, ehkä justiin siitä kimpoaa se semmoinen suunnaton kiinnostus ja tarve sitten löytää tällaisia, niin kuin Hildegard, jos tässä on todella paljon sitten toimintaa, joka selvittelee ja tutkii ja tavallaan jatkaa hänen työtään, niin sehän kertoo siitä, että ihmiset jotenkin näkee myös jollakin sisäisellä ymmärryksellä, että tämä ei ole nyt ihan oikea reitti monelta osin, että mennään ääripäästä toiseen, että ollaan sitten, otit semmoisen äärimmäisen terveellisyyden, mutta että sittenhän meillä on se äärimmäinen toinen puoli, että me syödään ihan ja ollaan liikkumattomia, että me ollaan jotenkin kauhean niin kuin heiluriliikkeessä ollaan puolelta toiselle. Sielu ja ruumiin tasapaino on, niin kuin, sehän tässä on nyt oikeastaan semmoinen johtolanka, mikä kulkee tämän koko jutun läpi, että jos ajatellaan vaikka just niitä, kun mä puhuin niistä alussa siinä näistä mystikoista, jotka on niin kuin menneet ekstaasiin ja muuta, alkaa nyt ajatus. Ruumiin tasapainosta oli. Mä olisin miettinyt taas. Menee vähän liian nopeita nuo ajatukset. Niin he niin kuin tavallaan liikkuu liikaa siellä, sanoisiko, että ei ollut yhtään jalat maassa. Että puhuttiin vaan siitä Jumalasta ja mitä kaikkea tuolla tapahtuu, ja se oli semmoista niin kuin abstraktia ja nyt ajatellen. Ja Hildegardilla on kuitenkin koko ajan, vaikka hän koko ajan puhuu Jumalasta joka käänteessä, niin silti koko ajan ollaan kehossa ja kehosta pidetään huolta. Että tämä on niin kuin musta tämä tosi tärkeä juttu, ja sitten niin kuin hän sanoi tässä yhdessä, mä en nyt kerron näitä kirjoja, joka on tässä luettelemaan, näitä on useita, Liber Divinorum Operum kirjassa, toteaa moneen kertaan sen, että kuinka sielu pyrkii, haluaa tietenkin olla koko ajan Jumalan luona. Siellä on niin kuin sen koti ja siellä on hyvä olla, mutta sitten kun se alkaa liikaa viipymään siellä ylhäällä, niin keho vetää sen alas, koska keholla on omat tarpeet ja ne pitää huomioida. Ja sen takia hän on näitä, on tämmöisiä just niitä monia vanhoja mystikoita, on pidetty vähän semmoisena hihuleina, kun ne ei oikein ymmärtänyt tästä maanpäällistä elämästä mitään, mutta sen sijaan tässä me saadaan ihan kaikki ruokaohjeetkin suoraan, kaikki Hildegardilta, että eihän hän olisi niin kuin mystikoksi tosiaan, mystikkona sillä lailla poikkeava. Että sielu ja ruumis vaan tasapainoon, sitten kaikki on hyvin. Joo, mietin ihan samaa, mitä sä sanoit tästä, että ei ole kauheasti tätä kohtuullisuutta tässä nykyajassa sillä lailla aina esillä, että ääripäätä ja toista ääripäätä on enempi. Ja sitten rupesin miettimään itse, että ketä niin kuin tämmöisiä kohtuullisuuden sankareita niin kuin tässä nykyajasta jäisi. Että kun on aina niin, niin tuleeko kelleen muulle mieleen ketään? Mulla ei tullut mieleen ketään, tulee vaan nämä, huippumäkihyppääjät ja uupuneet. Niin.
laulajat ja kaikki tällaiset niin kuin ääritapaukset. Että kuka sitten jäisi tämmöisen kohtuullisuuden puolesta puhujana niin kuin tässä ajassa? Ehkä sitä käydään erilaisia keskusteluja, mutta sillä ei ole sellaisia kasvoja, jotka ainakaan mulla tulisi niin kuin mieleen. Joo, joo, ne kasvot on sitten 90 vuoden muille? Takaa. Aivan, joo. Ja nämä, sillä lailla nämä ruokaohjeet ja muut kiinnostaa. Mä tulin hiukan myöhässä, mä en tiedä oliko siinä tätä, sulla on siellä materiaalia. Joo, tänne niin voi tulla tutustumaan, kyllä tässä on ihan niitä ihan, niin kuin, onko siellä koottuna tämmöistä reseptityyppistä? Joo, on. Joo. On kaikkea täällä, että tervetuloa tutustumaan. Joo, sulla oli vissiin esittelyssä ja sitten siinä oli vissiin myytävänä kanssa. Joo, tuolla on myös, niin, tuolla on myös muutama kirja tuolta Oulun Pyhän Hildegardin seuran julkaisema. Ja on siellä pari speltti-ruokaohjekirjaakin vielä joukossa. Se liittyy tähän hyvin olennaisesti. Ja vielä kommentteja tai kysymyksiä nyt tähän alkuosaan liittyen. Tuossa verkossa kyseltiin jo musiikista. Entä Hildegardin musiikki? Joo. Että pitäisikö meidän tehdä nyt sillä lailla, että siirryttäisiin siihen musiikkiosuuteen, mutta täällä on tosiaan tätä teetä ja pipareita, että niitä voi hakea nyt jo tässä, ihan näin. Että saa sitten sitä fenkoliteen avulla sitä virkistettyä sitä omaa hengitystänsäkin. Ja sitten kun se musiikki oli niin tärkeä sen kuulon ja korvien kautta tuleva, että saataisiin niin kuin tasapainotettua ja mitä melankolisuutta se vähensi myös, jos se on oikeanlaista. Niin, joo, niin, ja sehän niin kuin tietenkin luokitellaan tällä tasolla parantavaksi musiikiksi. Joo, niin me voitaisiin siihen sitten joo, siirtyä siihen musiikkipuoleen. Tässä juuri kirjoitin tämmöiselle muistilapulle, että paholainen on kykenemätön ylistämään Jumalaa musiikilla, koska hän on kykenemätön harmoniaan. Eli nyt voidaan taas karkottaa paholaista sopivasti. Okei, tehdään niin, että siirrytään siihen musiikkiosuuteen. Me otetaan joo. Tässä vielä teetä, kellä joo, on mahdollisuus siihen. Mähän nyt sitten tosiaan tässä aion laulaa näitä muutaman lauluja. Mutta mä kerron nyt tästä, mä oon tämmönen ihan tuonne lyhennelmä, mistä mä nyt jään ne pääasiat kerron. Eli senkin on taas, että sanotaanko Hildegardia säveltäjäksi vai miksi, että jos hän kanavoi musiikkia, niin mutta kaikkia nimityksiä käytetään, että puhutaan nyt vaikka hänestä säveltäjänä. Koska hän ei todellakaan ollut saanut sitä musiikin opetustakaan, niin kuin ei muutakaan opetusta, mutta kauniita lauluja joka tapauksessa. Ja näitä lauluja on peräti 77. Laitan nyt tuosta laulukirjan tuohon näkyviin. Tämä on tosin sitten sellainen, että oikeastaan mä avaan sen nyt jostain satunnaisesta kohdasta, niin näette sitten, jotka tunnette noita tavallisia nuotteja, niin näette, että nämä on lievästi epätavallisia, eli ne on neumeja. Eli se nuottikirjoitusta edeltävä tapa merkitä. Kuka nämä on tehnyt, niin sitä mä en kyllä sitten osaa sanoa. Onko hän itse sitten näitä jo merkannut ylöskin peräti, en osaa sanoa. Mutta joka tapauksessa lauluja on 77 ja sitten on tämmöinen hengellinen laulunäytelmä Ordo Virtutum. Eli sitä on sanottu vähän niin kuin ensimmäiseksi oopperaksikin, koska siinä on tämmöiset lauluroolit. Eli hyveet ja paheet taistelevat siinä keskenään. Ja kerrotaan, että silloin oikein siellä luostarissa paikan päällä, niin nämä nunnat olivat sitten näitä hyveitä. Ja sitten tämä munkki Volmar, joka oli siinä yhdessä kuvassa, se kirjuri ja kielenhuoltaja munkki, niin hän oli sitten tämä paholainen. Ja sitten tietysti nunnat olivat laulaneet kauniisti ja paholainen sitten päästellyt kaikkia ihmeellisiä omituisia ääniä. Että mä olen nähnyt joskus vuosia sitten semmoisen saksalaisten tekemän videon tästä Ordo Virtutumista, mutta en valitettavasti enää muista sitä, mitenkä tämä paholainen käyttäytyy, mutta eli tätä samaa asiaa, sitä hyvää ja pahan taistelua ihmisessä hän toi sitten myös tässä musiikissa esille. Ja tuosta tuli vielä mieleen se, että hän joskus sanonut sitä, että kun kotkalla on kaksi siipeä, niin on ihmisessä hyvä ja paha tieto.
että jos kotkalta katkaisee toisen siiven, se ei pysty lentämään. Eli siinä nähdään se, että me todellakin tasapainotellaan sen hyvän ja pahan kanssa. Ja no sitten on ihan sama, tullaan tuonne taolaisten yin ja yang, ja tämä sama teemahan tulee sitten muissakin vanhoissa opeissa. Että ihan sama asia, mutta taas hiukan eri kuosissa. Joka tapauksessa siis se luostarielämähän oli silloin täynnä musiikkia, eli tosiaan yöllä ja päivällä ja illan vigilioissa, aamumessuissa ja niin edelleen. Sitä musiikkia tarvittiin paljon ja näistä osa näistä Hildegardin lauluista on semmoisia pieniä, just niin kuin sanottaisiko me nyt tänä päivänä hetkipalveluksiin liittyviä juttuja ja, tai psalmeja ja mä en ole hirveän hyvä näissä musiikin virallisissa nimityksissä. Ja tässä on kuvaus Hildegardin tekstiä, miten hän kuvaa, miten hän sai ensimmäisen laulunsa. Näin ilman, joka oli valon läpitunkemaa, ja kuulin siinä harvinaisella tavalla ja erilaisilla symboleilla merkittynä monenlaista musiikkia. Se oli ylistyslauluja heille, jotka asuvat taivaan ilossa, ja tämä ylistyslaulun sointu kevyenä suuren joukon harmonisena yhteen viritettynä äänenä lauloi. Oi sinä ihanasti loistava jalokivi ja auringon loistava koru, sinusta virtasi hän, joka pulppuaa isän sydämeltä. Eli nämä on hyvin tämmöisiä kauniita nämä tekstit, ja laitankin tuohon muuten yhden kauniin Hildegardin lauseen, mikä nyt ei liity musiikkiin, mutta ihan vaan tuonne taustalle. Eli luoja katsoo luotujaan, niin kuin rakastunut rakkaintaan, kuvastaa ehkä tätä tyyliä, millä nämä laulun sanatkin menee. Ja sitten gregorianinen musiikki nyt on aika tuttua varmaan tänä päivänä. Se on niin kuin taas nyt linkki tähän päivään, eli tämä vanha musiikki on kiinnostava. Niin sehän liikkuu semmoisella suhteellisen pienellä ja tasaisella äänialueella, mutta näissä Hildegardin lauluissa se niin kutsuttu ambitus, eli se alue, millä se liikkuu, niin se voi olla yhdessä laulussa, se on 2,5 oktaavia. Että jos kuka on, niin kuin, ymmärtää laulamisesta, niin se vaatii laulajaltakin jo aika paljon. Että mä en nyt esitä ihan semmoista laulua tänään, mutta ehkä siinäkin kuulette kuitenkin, että liikutaan laajalla alueella. Ja sitten juoksutetaan niin kuin yhtä vokaalia, semmoisia, mitä sanotaan musiikkipuolella, melismoiksi, semmoista kiharaa, mennään ylös ja alas. Ja silloin, kun tämmöisellä O-vokaalilla tehdään näitä melismoita, niin sanotaan, että sillä on erityisen symbolinen merkitys, koska silloin laulettaessa ylistetään ja rukoillaan Kristusta. No, en tiedä, jollekulle varmaan tulee jo mieleen O-vokaalista ehkä jotakin. Eli sehän liittyy taas tuonne Intiaan, esimerkiksi Om, tämä pyhä sana, siinähän on pitkä O. Että O on tämmöinen, ei ole mitenkään taas yksinomaan Hildegardin keksintö varmaankaan, vaan siihen liittyy tämmöinen vanha perinne. Tässä se onkin. Laulut ovat antifoneja, sekvenssejä, hymnejä ja muita lauluja, joita lauletaan hetkipalveluksissa. Ja tietysti Hildegard on kuullut aikanaan gregorianista laulua. Ilman muutahan hän on siitä, voi olettaa, että hän olisi saanut vaikutteita, mutta tämä on silti nyt toisenlaista. Mutta ilmeisesti mä siirryn ihan nyt näihin lauluihin. Joo. Mä, niin, kuuluu tuonne verkkoon, tuolla on verkostakin sen verran seuraajia, että varmaan. Niin olisin kysynyt sitä, että oliko hänellä musiikilla niin kuin yhteys eri kehon osiin, vaikka eri vokaaleilla tai sitten eri... Sitä en osaa sanoa. En ole ainakaan nyt törmännyt sellaiseen, mutta se on kyllä, en yhtään ihmettele, vaikka olisi. Se kuulostaisi kyllä ihan uskottavalta. Joo. Joo, sen verran voisi vielä, tuossa verkossa oli tosiaan kommentoitu tuota aikaisempaa keskustelua, että kun sä kysyit, että ketkä voisi olla tämän päivän näitä kohtuullistajia, niin siellä ehdotettiin, että downshiftaajat, leppoistelijat, kohtuutalouden edistäjät, köyhät, maan hiljaiset, ne, jotka eivät pidä itsestään melua. Hmm. Eli ne voisi olla niitä, ketkä tänä päivänä sitten jatkaa.
tällaista kultaista keskitietä. Joo. Tätä kohtuullisuuden kyllä filosofiaa. Niin, että ne jää näkymättömiin. Niin. Mutta se on sitä tasaisuutta sitten. Sitten on. Niin, silloin siinä olisi varmaan ristiriita, jos haluaisi tulla näkyväksi, mutta että tavallaan, että, niin, että sen pitäisi, pitäisi sitten tulla ulkoa päin tai muualta tai yhteiskunnan taholta tai jotenkin, että huomioitaisiin. Niin, tai sitten niin, Hildegard jälkikäteen tullut, niin, että se ei tosiaan ole siinä kohtuullistamisessa edes tavoite, että tulee esille, vaan se niin on sitten siitä kiinni, että pieni ihminen omassa elämässään niin itse löytää sen niin arvokkuuden. Koska, mutta että vaikeatahan se on, asettaahan se yksilölle sitten vähän kohtuuttoman paine. Me eletään kuitenkin tässä yhteiskunnassa ja tämän niin kuin arvojen mukaisesti, että se niin kuin, siinä on melkoinen työ, kun joka puolelta kuitenkin toitotetaan sitä tietynlaista sankaruutta, joka on sitä voittamista ja äärimmäisyyksiin menemistä. Niin ei se ihan helppoa ole sitten ajatella, että löytää sellaisen toisenlaisen tavan elää, jota ei sitten kukaan noteraakaan, tai sitä ei niin kuin yleisellä tasolla ehkä arvosteta. Niin. Muistaa, että jokainen ihminen pitää sitä kaikkien tekemistä vaikuttaa siihen koko maailmankaikkeuden tasapainoon, niin silloinhan se on hienoa, että on näitä näkymättömiä tasapainotteja. Voi se niinkin kääntää ajatella. Joo, toi on myös hieno näkökulma siihen. Näkymättömät sankarit, niin, sanoo Kaisa. Sankarit, joo. Niin. Mutta toi oli hieno näkökulma myös se, että yksikin teko vaikuttaa kokonaisuuteen, koska sitähän me kuullaan paljon, että et eihän silloin mitään väliä, joo, mitä mä teen, tai jos mä nyt kierrätäänkö mä vai teekö mä mitä, niin yhden ihmisen teolle ei olisi merkityksiä, vaan tässä nimenomaan ajatellaan, että yhdenkin ihmisen yhdelläkin joo teolla. Se antaa niin kuin vähän elämään, että semmoista vähän niin kuin jotain, mitä nyt sanoit, mitähän se antaisi. Jotain järkeä kuitenkin. Merkityksellisyyttä. Merkitystä. Niin. Sillä on väliä, mitä mä teen. Mutta joo, mennään vaan. Joo, mä nyt sitten kokeilen tässä, miten laulu soi. Ensimmäisenä on tämmöinen O come mirabilis est. Mä luen nämä kaikki myöskin suomennettuna. Eli oi kuinka ihmeellinen onkaan tieto jumaluuden sydämessä, kaikkien luotujen ikiaikaisesti näkemä. Sillä Jumala ihmisen muovaamansa kasvot nähdessään näki tässä hahmossa koko luomistyönsä. Kuinka ihmeellinen onkaan tämä henkäys, joka herätti ihmisen elämään. Prezientia divini
ihmeellisestä tiedosta. Vakea vaan vettä välillä. Puhunut paljon, niin suu kuivaa. Tähän väliin kysyisin, että oliko mitään instrumentteja vai oliko se ihan puhdasta laulua täällä luostarissa toi musisointi tuohon aikaan keskiajalla? Mä olen kuullut, että joskus on jotakin, mä en nyt muista näitä taas, näitä, on ollut niitä jotakin vanhoja kielisoittimia ja jotakin puhaltimia. Mä en ole ihan nyt varma. Tässä jutussa, mitä mä nyt katsoin, niin ei puhuttu niistä, mutta mä oon sellainen mielikuva, että joskus olisin kuullut, mutta se ei ole kyllä ainakaan kovin yleistä voinut olla. Mutta sittenhän näillä levyillä, mitä mä olen tuossa myös nyt näytillä, niin tuossa voisin tietysti laittaa jonkun levynkin tuohon. Nyt esimerkkinä vaikka niistä instrumenteista, kun silloin 90-luvulla tuli tämä, sanokaas nyt sitten viisaamat, mikä oli tämä. Niin on remixhän tuolla lukeekin, remix just tämmöistä tätä tietokonemusiikkia ja siis syntetisaattorimusiikkia, että tuo on yksi ihan hauska tapa tutustua Hildegardin lauluihin. Tämä levy. Siis on säästys ja semmoinen hyvin rytmikäskin, että koska tämmöisessä laulussahan ei mitään rytmiä ole, että nuotithan on semmoisena yhtenä pötkönä, tai nämä neumit, ei ole mitään tahtiviivoja, niin tämä on sitten tahditettua musiikkia, mutta se on ihan siis hienoa ja kuunneltavaa kaikin tavoin. Sittenhän Hildegard teki noille myös tämmöistä pyhimyksistä lauluja. Yksi laulu on Eukariukselle. En nyt muista, kuka oli Eukarius tarkemmin, mutta hän sanoo, oi Eukarius, ilon tiellä olet vaeltanut, koska luotit Jumalan poikaan, kosketit häntä ja niin myös näit hänen tekemänsä ihmeet. Täydellisesti häntä rakastit kumppaniesi joutuessa kauhun valtaan, sillä he olivat ihmisiä, eivätkä kyenneet tunnistamaan hyvää kokonaisuudessaan. Puhua eukari, en leto vio, ambulasti. Ubicum filio teimansisti, illum tangendo, in miracula eius te fecit. Videndo tu eum perfecte amasti cum sodale tui exteriti erant pro eo quod homine erant nec possibilitate habebant bona perfecte in tueri. Se oli pyhä Eukarius. Sitten tietysti pitää muistaa, että suurin osa lauluista oli Marialle, Neitsyt Marialle omistettuja. Tässä mun pienessä, hyvin pienessä ohjelmistossani on oikeastaan varsinaisesti, no kaksi laulua. Oi viheriöivä virpi, kaikessa aateluudessasi kuin koittavan päivän sarastus. Nyt iloitse ja riemuitse, vapauta meidät heikot armollisesti pahoista tavoistamme, ja ojenna kätesi nostaaksesi meidät pystyyn. O frondens virgo in tua nobilitate.
Kiitos. Tässä oli lopussa vielä ihan tämä rukous, tämä kunnia isälle ja pojalle pyhälle hengelle nyt, koska se kuuluu vähän niin kuin siihen aikaan. Ei nyt välttämättä juuri Hildegardin lauluihin, mutta sopii myös näihin. Vieläkö otetaan lauluja? Kyllä, mulle sopii. Sen verran tuli tuosta mieleen toi vielä, tässä oli neitsyt Marjalle, niin sekin jäi tuosta aikaisemmasta alustuksesta mieleen, että kuinka vahvasti tai kuinka voi ymmärtää, miksi feministit on ottaneet Hildegardin omakseen, kun siinä oli tämä, että ensin Eeva pilasi kaiken ja sitten niin kuin neitsyt Marja tuli ja korjasi sen, että niin kuin naiset tekee kaiken. Kaiken tässä ajattelussa, vai otetaanko ne sitten vaan keskiöön, niin se jotenkin niin kuin tuntuu aika ilahduttavalta olla tältä kannalta joskus katsomassa näitä asioita, kun usein se nähdään niin sivusta, sivuroolin esittäjinä, Eeva tai neitsyt Maria, mutta että sen voi katsoa tosiaan tälläkin tavalla, että ne on siellä keskiössä ne naiset. Tässä vähän puhutaan välillä muustakin, niin mäkin voin tässä käyttää tilaisuutta hyväkseni ja näyttää myös kaksi kirjaa, mitkä on ihan Hildegardin jutussa ihan mielenkiintoiset, eli Anna-Maija Raittilan Kuuntelen kanssasi Maria. Tässä on puhuttu kahdesta mustakin mystikosta, mutta on hyvin paljon Hildegardin asiaa, ja ketkä tuntee niin kuin Anna-Maija Raittilan tyylin, niin nämähän on aivan ihanan luettavia kirjoja. Sitten toinen on tämä, joka on ihan Hildegardista, jossa on paljon juuri näiden laulujen suomennoksia on tämä Hengähdä minussa, viheriä, vihanta henki. Eli siinä on just näiden runojen kautta lähestytty. Ja puhutaan todella paljon Marjasta. No sitten on tällainen laulu. Oi sielujen paimen, oi ensimmäinen ääni, jonka kautta me kaikki olemme luodut. Sinä, olen nyt halukas vapauttamaan meidät kurjuudestamme. Tästä hyveestä nimeltään Viisaus. Mä en näiden hyveiden nimiä tuossa nyt paljon kertonutkaan, mutta viisaudella on ainakin oma laulunsa. Oi viisauden voima, elämän radalla kiertävä, kaikkeudessa vaeltava, kaiken piiriisi sulkeva. Kolme siipeä on sinulla. Yksi ylös korkeuksiin kaartain, toinen maan päällä vaivaa nähden ja kolmas kaikkialle ulottuen. Kunnia olkoon sinulle viisaus. Ylistyksen arvoinen. Virtus sabe.
varum unaetum volat, et altera tetera sudat, et tertia undique volat, laus tibisit, sicut tedetset, sapientia. Sapientia. Sitten mulla olisi yksi laulu vielä sellainen, joka on kylläkin vähän mulla vielä tähän työn alla. Mä olin vasta yhden kolmasosan sitä opetellut, mutta sen tietysti nyt rohkeasti kokeilla. Mitä tästä tulee? Tämä on erittäin. Jaa, niin mä ensiksi luen sen nyt suomeksi. Joo. Eli oi sinä virpi ja kruunu kuninkaan purppurassa, olet suljettu kuin puutarhan kaivo. Sinä vihannoit, puhkeat kukkaan aivan toisella tavalla kuin Aadam, josta sai alkunsa ihmisen suku. Terve sinulle, terve. Sinun ruumiistasi sai alkunsa toisenlainen elämä kuin se, johon Aadam toi lapsensa. Mikä kukkanen? Ei yökaste, ei sateen vihma, ei viuhuva tuuli saanut sinua hereille. Sinut puhkaisi ilmoille Jumalan kirkkaus oksasta, joka on kunniasta painava. Diadema purpure regis, kesin clausura tua sicut lorica, tu frontens floruisti in alia fisissitudite, cam Adam omne genus humanum produceret. Ave, ave, te tuo ventre, alia vita processit, kahdom filios suos denunda verat. O flos tuo non germinasti, terore nec de gutis pluvie, nec ver de super te volavit, sed divina claritas in nobilissima virga te produxit. O virga floridita, kiitoksia. Oli oikein, noi laulut on todella sellaisia rauhoittavia ja tosi kauniita. Mä voisin ottaa tänne täältä verkosta yhden tällaisen kommentin. Liittyy tähän harmonia perkele ajatukseen. Eli ilmeisesti näiden niin kuin tavallaan vastakohtaisuuteen tai siihen, että pitää olla tasapainossa. Riitasoinnun kauneuden löydämme vasta, kun tottumattoman kipu korvista on häipynyt. Tässä ilmeisesti Hannu Linturi on sanonut näin. Aha. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Miten hän sitä, haluaisiko sitä verkossa vielä vähän lisää avata? Eli tämä liittyy ehkä siihen. Joo, okei. Okay. Mutta tosiaan ajatus siitä, että täydellisyyskin tarvitsee pienen sellaisen
ripauksen poikkeamaa, niin, niin varmaan tämä liittyy niin siihen. Niin, tämä yin ja yang juuri, että aina on se valkoinen tai musta piste siellä. Joo, joo. Mä tulkitsisin kanssa näin, koska Riita Soinnun kauneuden löydämme vasta, kun tottumattoman kipu korvista on häipynyt. Eli taisi se kaksi siipeä. Että. Niin. Joo, tasapainossa siinä. Aina se vastakohta on niin kuin jollakin tavalla siinä läsnä. Koska me ei nyt ei olla satuta olemaan täydellisiä. Eikä meistä niin kuin tule niin kuin ihan vissiin ihan äkkiä täydellisiä täällä maan päällä. Joo, mä muistan, jossain olin tuossa Bremerin valokuvanäyttelyssä vai missä, niin siinä oli kans, pidettiin tärkeänä sitä, että tai ylipäänsä sellaiset valokuvat, taideteokset vetoaa, joissa on joku pieni sellainen, että jos, siinä voi olla kaunis maisema ja hyvin niin kuin täydellisen näköistä, mutta jos siinä on niin kuin joku pieni poikkeama siitä täydellisyydestä, niin silloin se herättää sen mielenkiinnon. Niin, että silloin, se kruunaa sen. Joo, niin se jotenkin joo, niin kuin täydellistää joo, aivan, sen kauneuden kokemuksen tai sen taiteellisuuden kokemuksen siinä. No mites, olisiko vielä kysymyksiä, kommentteja verkossa tai täällä paikan päällä? Mutta kiitoksia, Marjaana Moisio. Kiitos.